Nyt tehdään historiaa. Tervetuloa ensimmäisen Pelikans TV:n pariin. Näissä upeissa puitteissa tapaamme aina muutaman viikon välein. Keskustelemme Pelikansista, ajankohtaisista jääkiekkoaiheista ja kaikista kuumista kysymyksistä, mitä jääkiekkoon ja Pelikanssiin liittyy. Ensimmäinen itseoikeutettu vieras on Pelikanssin uusi päävalmentaja Tomi Lämsä. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja suoraan siihen keskuspeikkiin, miltä se tuntuu? Oikein hienolta, mukava olla täällä paikalla. Joo, voit hostata tarvittaessa sitten, jos tiukka paikka tulee koko lähetykseen. Kiitos. Ja saat kerrankin kunnon laiturit, ei tarvitse ihmetellä, mikä on pelitapa. Se on selkeä. Kyllä, siltä näyttää. Joo, ei muuta kuin lättyä meille. Kausi alkaa teillä. Sano suoraan, jännittääkö yhtään? No ei oikeastaan jännitä, mutta kyllä sitä odottaa, että toukokuun alusta asti on töitä tehty ja nyt alta viikkoa kiekko putoaa jäähän, niin hyvä odottava fiilis ja Lahti kotikaupunki, niin mikä se hienompaa? No sulla on semmoinen mielenkiintoinen tausta sikäli, että sä joudut suoraan, voisiko sanoa, myrskyn silmään, kun aloitit päävalmentajaurassa Jokereissa, niin miten tämä nyt eroaa, kun sä pääset todella kotikaupungissa valmentamaan vähän eri odotuksin pelaavaa joukkuetta? No joo, tietysti odotuksethan, sitähän aina itse luo odotukset ja ihan samalla lailla sitä täällä voitosta pelataan joka ilta, että niin kuin Jokereissakin. Kyllä se on hieman erilaista olla Lahdessa, että Jokereissa tuntuu, että on paljon hälinää ympärillä ja semmoinen niin kuin valmentajan työ, niin tuntuu, että se on paljon tätä, mitä nyt tehdään. Ja semmoinen niin kuin olennaiseen keskittyminen, niin ehkä nuorella miehellä oli vähän vaikeampaa. Mutta nyt täällä niin on tuntuu itsellä semmoinen niin kuin hyvä rauha ja hyvä semmoinen itseluottamus tehdä täällä töitä. Ja meillä on hyvä joukkue ja joka päivä mennään eteenpäin, niin mikä sen parempaa. Mitä sä luulet, mitä sä opit siitä ajasta siellä Jokereissa ja myöskin siitä, miten se päättyy? No varmasti paljon, että nahka on paksuntunut kyllä erittäin paljon, että paljon oli matkan varrella tapahtumia ja se, että varmaan on ehkä oppinut ja nähnyt sen, että mihin tässä bisneksessä äärimmilleen voidaan mennä ja niin kuin äsken sanoin, niin nyt on kyllä semmoinen hyvä rauhallinen työskentelyote itsellä ja erittäin hyvällä fiiliksellä tehdään Lahdessa töitä. Siellä Plexin takana illasta toiseen tuossa kotihallissa sulla on kuitenkin tosi paljon tuttuja. Sä tunnet lahtelaisen kiekkoyhteisön varmaan aika laajasti ja tietysti muitakin tuttuja. Aatteleeko sitä yhtään tai kiinnittääkö siihen huomiota tuolla? No en mä osta osannut sillä ajatella, että enemmän lähtökohtaisesti, että on kunnia-asia olla täällä Lahdessa tekemässä töitä ja aikana itse kiekkoreippaan pelaajana ja vähän Pelikanssinkin mukana ja sitten myös valmentajana täällä. Ja täällä on ollut itse aina hyvä olla ja täällä on ollut apu saanut organisaatiolta, kun valmentajana nuorena tänne tuli ja on päässyt koulutuksiin ja on päässyt kehittymään. Ja semmoinen niin kuin kiitollisuuden tunne on lahtelaista jääkiekkoa kohtaan ja sitä kautta on kunnia-asia päästä tekemään töitä. Ja on siinä myös semmoinen ehkä tietynlainen näytön paikka ja halu näyttää, että kuinka pitkälle täällä päästään ja mikä se omakin osaaminen on, että totta kai tämä on yhteistyötä, valmennustiimi ja joukkue, että tämä ei ole missään nimessä yhden miehen show, vaan kokonaisuus tuo sitten sen tuloksen ja enemmän semmoinen kunnia-asia ja positiivinen juttu. Ehkä tuohon voi sen verran pureutua vielä tuohon, suomalainen valmennuskulttuuri on korkealla, hyvin korkealla. Miten sä niin itseäsi valmennat henkisesti myös siihen, mihin juuri viittasit, siis kohtaamaan kaiken muun, koska välillä tuntuu siltä, että valmentaja joutuu vastaamaan kaikesta muusta kuin itse pelistä? No varmaan tuohon ehkä semmoinen, että vaikea on sanoa mitään yksittäistä juttua, mutta se tulee ehkä persoonan kautta ja tietyllä tapaa. Itse on nuori valmentaja vielä, mutta kuitenkin kokemusta on tietyllä tapaa karttunut tässä. Niin ehkä semmoinen niin kuin kokonaisuuden ymmärtäminen ja hallinta, että tietyllä tapaa, vaikka on paljon ehkä esillä omakin naamakuva tuo jossain ja joka ilta tuo useamman tuhannen ihmisen edessä, niin kuitenkin semmoinen ehkä elämän kokonaisuuden niin kuin ymmärtäminen, että tämä on kuitenkin vain jääkiekkoa ja muu elämä on sitten muualla ja tämä on vain osa sitä ja semmoisen niin kuin ehkä hallinta ja ymmärtäminen, niin sitä kautta tulee ehkä rauha, että jos liikaa rupeaa miettimään ja jännittämään, niin sitten menee kyllä vaikeaksi. Nyt mennään suoraan ytimeen ja mennään Pelikanssiin, eli kausi on todella alkamassa ja onko tilanne, Tomi, tällä kaudella se, että Pelikanss menee pudotuspeleihin? Ehdottomasti sen eteen tehdään töitä ja tietysti talvi on pitkä ja se näyttää sitten lopullisen tuloksen, mutta ehdottomasti se on kiiluu silmissä ja kaikki merkit näyttää tällä hetkellä hyvältä. Minkälaista lätkää Tomi Lämsän Pelikanss pelaa? No
tietysti se pelaajat pelaa jäällä ja me valmentajat yritetään heitä auttaa. Ja joukkuetta on pyritty rakentamaan siihen, että semmoiseen ennakkoluulottomuuteen ja nopeuteen jäällä ja rohkeuteen. Ja mä luulen, että näistä adjektiiveista löytyy pelikanssin identiteetti. Ja tässä on maltillisin askelin lähdetty liikkeelle ja paljon uusia pelaajia ja uusi valmennus, niin halutaan se identiteettiasia ensimmäisenä näkyviin. Ja mä uskon, että ensi perjantaina, kun kiekko putoaa Iskuareenassa jäähän, niin siitä jo nähdään hyviä viitteitä. Kaivetaan vähän vielä tätä, siis tämä peli-identiteettikysymys, niin kun jääkiekkoa yleensä pelinä katsoo, niin jääkiekkohan näyttää jääkiekolta, mutta mitä sinulle on pelikanssin peli-identiteetti? No se on sitä, mikä näkyy joka ilta niin voitoissa kuin tappioissa ja se, millä yksittäinen pelaaja peliä lähestyy ja kuinka paljon hän pystyy itsestään tuonne jäälle repimään. Ja se on myös iso asia, mitä itse tuolla aitiossa ja pelien jälkeen videolta seuraan ja tarkkailen, että ilman semmoista niin kuin peli heittäytymistä ja antautumista, niin nykypäivän ammattilaisurheilussa ei pysty voittamaan. Ja se on se lähtökohta meille, mitä jokaiselta pelaajalta halutaan. Ja siihen kun liitetään yhteistyö, joka syntyy parivaljakoiden ja ketjujen ja sitä kautta viisikoiden välille, niin se on pelikanssin identiteetti. Ja siellä jos joku hyppii aisan yli, niin mitäs Lämsä silloin tekee? No sehän mies pistetään ruotuun, että ehdottomasti. Eli näytetään niin sanotusti ovea hetkeksi aikaa? No ei välttämättä ovea, mutta kaapin paikka on parempi termi tähän. Ilman yhteistyön peliä niin mennään tämmöiseen niin kuin yksilöpelaamiseen ja se ei missään nimessä voi olla pelikanssin identiteetti, että meillä on vahva joukkue ennen kaikkea ja se muodostuu taitavista, nälkäisistä, urallaan eteenpäin pyrkivistä yksilöistä ja sieltä syntyy se summa, mikä sitten tuo jäällä näkyy. Teillä on paljon mielenkiintoisia nuoria pelaajia, joista voi kasvaa jo vastuunkantajia tällä kaudella, osa toki loukkaantuneita tällä hetkellä, Hannes Björn ja Andre Hakulinen etunenässä. Mutta jos ajatellaan nyt ihan tätä teidän tulosyksikköä, siellä on tuttuja nimiä Tyler Redenbaugh, Vili Sopanen, ehkä jopa Joel Mustonen, mutta sitten näistä uusista kavereista, Jordan Smotherman, Mihail Repik, minkälaisia pelaajia nämä? Odotukset on tietysti kovat, mutta minkälaisia kavereita ne on? No, jos Jordanista aloitetaan, niin hän on iso kokoinen, viihtyy maali edessä ja mun mielestä jo tässä pre-seasonilla hän on näyttänyt, mistä ne maalit tehdään, että hän on pystynyt viimeistelemään hyvin ja tykkää olla ahtaassa paikassa ja ei välttämättä niin fyysinen ulospäin, että taklaisi kovaa ja näin, mutta hän pysyy kiekossa hyvin, hän pystyy isoja puolustajia vastaan kamppailemaan ja ennen kaikkea kun katsoo hänen kiekotonta hyökkäyspelaamista, niin useimmiten löytyy sieltä 2-3 metristä, mistä ne maalit sitten tehdään. Ja mehän tässä scoutattiin ja saatiin nimenomaan tämän suuntaista viestiä ja mies on täyttänyt kyllä ne odotukset. Mites Repik? Repikki pelannut NHL ja myös KHL. Sitä kautta saatu semmoinen työteliäs kuva, hyvin liikkuva, nopea pelaaja. Ja on myös ottanut niitä tai sitä roolia, mitä häneltä on odotettu. Ja varmasti hän pystyy vielä olemaan rohkeampi kiekolla ja tuomaan myös kiekollista pelaamista lisää, mutta tähän edellä mainittuun identiteettiin niin sopii erittäin hyvin ja varmasti parantaa myös vielä kauden aikana. Olet erittäin rohkeasti jäänyt omia junnuja sisään näissä kauden harjoitusotteluissa. Kuinka todennäköistä on se, että näistä junnuista joku murtautuu ihan pelaavaan kokoonpanoon? No, toivotaan näin ja uskotaan siihen ja Lahdessa tehdään erinomaista juniorityötä ihan pienistä poista asti ja sitten kun tullaan tänne CBA-nuoriin, niin mun mielestä esimerkiksi viime kauden tulokset osoitti, että ihan kansallisella tasolla ollaan siellä etujoukoissa ja mun mielestä kun työtä tehdään siellä hyvin, niin olisi tyhmyyttä olla käyttämättä pelaajia sitten liigajoukkuessa ja se, että kuinka moni heistä murtautuu, niin aika näyttää ja missään nimessä, että ei anneta mitään mandaattipaikkoja, ei vanhemmille eikä nuoremmille ja pakolla ei ketään ajeta, että jokainen minuutti on ansaittava. Mutta nämä harjoitusottelut on kyllä ollut rohkaisevia sen suhteen ja varmasti jos tulee loukkaantumisia tai on tarvetta käyttää, niin ihan varmasti uskalletaan käyttää omia nuoria, että ensimmäisenä ei tarvitse lähteä kaupoille ja hakea ulkopuolelle. Sen kummemmin, kun tämä tästä minnekään levi, niin sano yksi nimi, joka saattaa lyödä kaulaa läpi näistä nuorista. Ihan rohkeasti vaan. No, kaikilla on eväät siihen. Ja, nyt ei ja mitään liturgiaa, vaan yksi nimi. Lähden tästä miettimään, että mielenkiintoinen heppu tällä hetkellä vielä loukkaantuneena on Björninen. Ja hän omaa jo tällä hetkellä, minkä muutama ottelu hän kerkesi tuossa pelaamaan, niin hän omaa jo nyt semmoista
ammattilaisliigan vaatimaa kovuutta ja tylyyttä pelaamisessa, ja hänen suoritusvarmuus on erinomainen. Ja nämä on semmoisia asioita, mitä valmentaja mielellään näkee. Joo, ja tämä voidaan Björniselle sanoa, että pysyy ihan rauhallisena, ei tämä johda vielä sen kummemmin mihinkään. Kuntoudu rauhassa. Juuri näin. Viime viikolla tuo teidän loukkaantumistilanne näytti jo aika synkältä. Mikäs se nyt on tällä viikolla? No joo, tietysti tässä aloitellaan viikkoa ja nähdään lopullinen varmaan viikon edetessä, mutta vähän on vihreätä valoa siihenkin suuntaan, että näillä näkymin Tyler Redenbach ja Leimu aloittaa liigan perjantaina. Mutta pitkäaikaispotilaat edelleen, Hakulinen, Pyörinen, niin he on sivussa, mutta vähän parempaan suuntaan. Ennakkoarvioissa Pelikanssia ei ole ihan liigan suurimpiin suosikkeihin nostettu. Oletteko te joukkueen keskuudessa puhunut tavoitteesta tälle kaudelle? No meillä on keskiviikkona on tällä viikolla vielä viimeinen tavoitepalaveri ja sitä lähestytään vähän, ei ihan pelkästään vaan sijoituksen kautta, vaan myös tämän identiteetin ja tämän kautta, että miltä Pelikanss näyttää. Mutta mä näen tuon erittäin hyvänä asiana, että muut ei usko meihin, että me päästään silloin tulemaan vähän puskista. Että itse sain tuossa 4 vuotta katsoa sitä, kun joka päivä odotetaan ja vaan voitto kelpaa ja vaan mestaruus kelpaa. Ja ihan sama mihin mentiin pelaamaan, niin koko halli oli Jokeria vastaan ja jokainen joukkue ja jokainen pelaaja oli kulmahampaa tulkona vähän enemmän kuin normaalisti. Ja se oli äärimmäisen raskasta ja kovaa joukkueelle ja itselle. Ja mä uskon, että tämä on meille erinomainen lähtökohta ja asetelma, että päästään vähän täältä puskista ja katsotaan, kun on 60 peliä pelattu, että miltä sitten näyttää. No lahtalainen kiekkoväki on viime kausina hienosti löytynyt halliin tuonne ja kannustustakin löytyy, niin perjantaina alkaa kausi. Millaisen Pelikanssin Lämsä lupaa kannattajille, jotka kuitenkin tämän shown pitävät yllä pelaajien ohella? No varmasti energisen, liikkuvan ja myös aggressiivisen, positiivisesti aggressiivisen, että se on aggressiivisuus on kuitenkin, tämä on mentaalipeli ja semmoisen niin kuin henkisen momentumin saaminen on erittäin tärkeä. Ja meillä on täällä Lahdessa, niin kuin sanoit, niin meillä on hyvät fanit ja niitä on ollut hyvin paikalla, niin meillä on tärkeä pystyä esittämään heille semmoista jääkiekkoa, että sitä kannattaa tulla katsomaan ja lippu kannattaa ostaa, että kyllä meillä on siihen niin kuin oma velvollisuutemme ja se on täällä on pieni kaukalo ja pelin intensiteetti on silloin kova ja pyritään rakentamaan siihen semmoinen nälkäinen ja voittava peli kanssa. Kiitos Tomi vierailusta, ei muuta kuin mukavaa kiekkosyksyä. Kiitos paljon. Kiitoksia Tomi. Ja ensimmäisessä Pelikanss TV:ssä poikkeuksellisesti tällä kertaa on jopa 2 pelaajavierasta. Hetken kuluttua tapaatte ensin Juha Leimun ja sen jälkeen tosiaan ulkomaalaisvahvistus Jordan Smothemanin.